Terve! Tässä on Timo Joensuun pääkirjastolta. Vaarakirjaston lukuhaasteen ykkösosassa aion lukea tämän Maija Vilkkumaan romaanin Nainen katolla. Lisäksi aion kuunnella hänen musiikkiaan. Moi, Tiia Enon kirjastolta. Aion nyt vaarakirjastojen lukuhaasteen ensimmäisessä osiossa lukea tämän kirjan. Elikkä tämä on Mercedes Benzo, taiteilija nimeltään, rap-artisti, helsinkiläinen, nuori, minun ikäinen itse asiassa nainen, joka on kokenut nuoreen ikänsä nähden niin ihan hirveän paljon. Ja vaikka tämä kansikuva on tosi hempeä, niin sen ei kannata antaa hämätä, että vaikka tämä on tämmöinen vaaleanpunainen ja tässä on paljon kukkia ja tämä on tosi kivan näköinen, niin tosi rankkoja aiheita. 2020 valittu parhaaksi tietokirjaksi suuren e-kirjakilpailun kilpailussa, että ihan on tosi luettu, tykätty. Odotan innolla, että pääsen lukemaan, vaikka voi olla vähän ehkä ahdistava kansikuvasta huolimatta, mutta tämä on minun valinta.